Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin uuden videon parissa. Sanotaanko, että aika lailla uuden tyyppistä videoa mun kanavalla. Elikkä ensimmäinen tämmönen kunnon kokonainen kilpailukierros mun kanavalla. Elikkä tähän lähtee kohta pyörimään neljäs kierros USDGC:stä, elikkä finaalirundi. Päästä tsekkaamaan, että mitenkä oikein pelit meni siellä. Mut ennen kuin mennään sinne asti, niin spoilerivaroitus kaikille. Mä veikkaan, jotka Suomi-skeneistä seuraa frisbeegolfia, tietää mitä on tapahtunut. Elikkä spoileri. Niklas Anttilalle toinen sija USDGC:stä, ensimmäisenä suomalaisena majorissa, top kolmoseen ilmeisesti. Ei ole kautta aikojen kovin suoritus majorissa Niklas Anttilalta, kakkossija ja myöskin sitä myöten ilmeisesti kovin sijoitus majorissa eurooppalaisena, jos en ihan väärin muista. Joten mikä viikonloppu Niklas Anttilalle ja myöskin koko Suomen frisbeegolfskeneelle ja jopa Euroopan frisbeegolfskeneelle. Ja tämän takia tähän laitetaan pyörimään Niklas Appreciation Moment ja niin sen jälkeen lähdetään videon pariin. Ja Niklas, onneksi olkoon, kaikki me ollaan ylpeitä susta ja sä tulet tekemään vielä isoa asioita lajin parissa. Onneksi olkoon ja Niklaksen hetki on tässä. Mitkä on tämän päivän fiilikset omasta puttaamisesta? Ihan hyvät, en tullut leikkimään ainakaan. Oi, sitä se on. Seuraavaksi Anttila. Elementtejä samoin kuitenkin väyliä sillä, että kyllä tässä edelleen se fiilis on ja tälleen, mutta fiilis tälleen, mutta vähän korkea heitto, koska Ekillä oli yöllä vänen peitto. Ja Väinölle maistuu myös nakkikeitto. Mitä haittaa? Meikä Millin laittaa. Kyllähän se Millin laittaa. Sui! Ei tarvitse tappioita pelkää, kun hyppää nikkereppu selkää. Vaikka ollaan tuttuja, mä en jaksa enää yhtään ton Miken juttuja. Piikki hyy, piikki ansa mitin. Oi, oi, oi! Väärinpäin linti alapantaan! Mitä? Siinä on Nikkemato, joten Euroopan mestari taas voitti jäätellä. Totta kai siitä. Man? Hey man! Thank you man! Thank you man! Seeing our first representing Finland, Väinö Mäkelä! Woo!